Siinä tulee laukaus ja ensimmäinen kerta, kun Van Pottelberg joutuu oikein venymään. Ja tässä tulee myös Juuso Mäenpäälle maajoukkueuran avausmaali. Sarja tulta, pari kolme laukausta nopeassa tahdissa ja Mäenpää haistaa irtokiekon, jonka lyö maaliedustalta sisään. Ja Suomi johtaa 1-0. Kyllä, tämä oli sitä, mitä eilenkin puhuttiin hyvin paljon, että se tietynlainen loogisuus tässä jääkiekossa, että jos siellä on maali edessä pelaajia, niin tulee laukausta, että se kiekko saattaa pompata siihen lapaan tai saattaa pompata sitä varren kautta sisään. Tässä oli hyvä määrä, totta siinä nyt tippuu kyllä turhaan kiekko, ei pitäisi tippua, mutta sitten taas sinne maalin suuntaan kiekkoa ja nyt se pomppaa suoraan sitten Mäenpään lapaan, että Mäenpään kuuluu ollakin tuolle tavallaan hyvin pelattu yksinkertainen maali. Mutta silti Jalkeelle riitti 9 pakkia, heistä 8 nyt Ruben Rafkinin ulosajon jälkeen vielä mukana. Ja kiekko tulee miinus kulmasta muuten nyt Sveitsin maaliin. Van Pottelbergen peli ei ole ehkä ihan toivotulla tavalla alkanut. Arttu Hyry maalin tekijänä, hän yllättää varmasti koko hallin ja ehkä jo itsensäkin tällä osumalla. Suomi ottaa yhtäkkiä 2-0. Kyllä, mutta se oli taas hyvä hyökkäysalon pelaamista. Että ensinnäkin hyvä paine pakittus tuojan sisään, koska siinä on se kolmas hyökkäjä ylhäällä, eli pysyy se viisikon tasapaino. Mutta täytyy vain Pottelbergista sanoa, että ei ollut kyllä ihan nyt valmiina tuossakaan maalissa, mutta silti Hyrytä hyvä lukeminen ja kyllähän tämä päädyssä myöskin lähtee näistä kamppailuvoitoista, että ne pitää voittaa, mutta siellä toi kulma ei saisi jäädä vapaaksi. Mutta hyvin Hyry käyttää tuo. Ja taas saadaan kirjoihin ja kansiin uusi AMA-ottelumaalin tekijä, Arttu Hyry. Lehtonen, Saarela ei saa kiekko keskialueelle, nyt tulee säteri rohkeasti maaliltaan ulos. Saa kiekko hiukan sivumalle, mutta nyt se on Suomen maalissa. Se ohjautuu maaliedustalla sisään Kristoffersin jalasta ja Sveitsi kaventaa 1-2. Joo, siinä tuli taas, tuliko pieni kiekollinen huolimattomuus siinä, että se kääntyi yhtäkkiä sitä sinisen tuntumasta. Katsotaan hidastus, mutta niin kuin Suomen maali on tullut, se Mäenpään maali ja nyt tämä maali pienistä kulmista sinne maali eteen. Siellä on kaksi Sveitsin pelaajaa. Se saattaa pomppata jostain sinne maaliin tai tulee ainakin maaliedustuspaine siinä ja nythän se sitten pomppasi maaliin. Että meneekö videoille, että katsoo kolme potku, niin mun mielestä siinä ei ole. Sven-Andi Ghetto näyttää olevan syöttävä pelaaja. Joo, no kyllä Bertsi hiukan jalkaansa kääntää. Kyllä. Bertsi ottaa aikansa viivalla Marttiin. Andi Ghetto mailla pystyssä. Syöttää vielä Malkinille, sitten laukoo viivasta Marttiin. Vielä muutama sekunti Suomella alivoimaa kestettävänä. Nyt Sveitsi on saanut otteen tästä ylivoimasta. Andi Ghetto laukoo, siitä tulee paluukiekko. Ja maalintekijänä on Carl Vääntyrkau, Sveitsin liigan pistepörssin kärkinimi, tasoittaa tämän pelin 2-2 ylivoimalla. Ja Suomen 100-prosenttinen alivoima tältä viikolta on historia. Kyllä, siinä tuli nyt liikaa noita neljä läpi syöttöä. Onhan siellä taitoa, on Andi Ghettoa, Malkinia ja kumppaneita, mutta Salomäki nyt oikeastaan hän oli siellä painotuolla puolella. Ei pitäisi tulla sinne kaksi syöttöä läpi. Ja muutenkin tuo, että milloin iske, mikä Suomella on ollut hyvä, milloin isketään, niin silloin kaikki iskee. Se oli Winbergillä oli hyvä paikka iskee. Hyökkäällä ei ollut ihan selkeä syöttösuunti ja muut siihen mukaan. Että tämä oli sitten taas niin kuin erittäin hyvä ylivoimamaali. Sinne menee yksi aina kovaa, toinen siihen lähelle. Sitten tulee taas tuommoisen kommunikaation puheen merkitys, että sille kiekolle tarvii apua, että mihin se kiekko voi heittää. Pakarinen. Maalin taakse Mäenalaiselle vielä ehtii Suomi muutaman sekunnin pyörittää. Eronen jakaa, Pajuniemi laukoo toisena päivänä peräkkäin. Hyvin samankaltainen maali Pajuniemeltä, jonka laukaus on kyllä ihaltavan kova ja tällä kertaa se on myös tarkka. Suomi palaa pelissä johtoon vaikeiden hetkien jälkeen. Se on turkulaista käsialaa. Lauri Pajuniemi tekee Emeli Eronen syöttä. Oli kyllä tyylikäs laukaus, niin kuin oli eilenkin, että kyllä lähtee hyvin kova ja tarkasti, että hyvin vastaavu. Eli nyt tämä ylivoima tosiaan, kun sai sinne alueelle, sittenhän tässä oli molemmilla ylivoimalla oli idea, että on kätisyydet, on laukaisuukka, ja sitten myöskin niitä laukauksia lähtee, ja siinä, että se Mäenalainen tekee myöskin todella hyvää maskia. Tässä nähdään se, että Veskari joutuu purkkaan aika vähän väärältä puolelta, ja sitten kiekko siirtyy siinä enää sitä laukaisuhetkeä. Puolitoista minuuttia pelataan tasavajalla ja kiekon ottaa Sveitsiin. Nyt tulee muuten sitten hyvä avaus ja siinä on Sveitsillä paikka. Se on kaunis maali. Ei voi muuta sanoa ja maalintekijänä toistamisen tänään Carl Vääntyrkau, joten ei auta se, että Sveitsiltä yksi mies kentältä poistetaan. Peli on taas tasan, lukemat 3-3. Ja se oli tyylikäs hyökkäyksen lähtö nyt, että siinä nytten Latvala kehuttu, niin Latvala jää nyt telineisiin, ikävä kyllä, että siinä Sveitsin hyökkäjä pääsi semmoisella vauhtiylivoimalla tulee, että kyllä sitten pitäisi ottaa se
esiliikö siinä, että on iso vauhti ylivoima tuu ja sitten se toinenkin puoli jäi vielä auki, että 2-0 vastaan hyökkäys. Se lähtee pitkästä oman pään avauksesta, tai pitkä on suhteellinen käsite, mutta tulee kuitenkin sinne punaisen ja hyökkäys sinisen väliin. Niin kukaan antaa syötön Kalven Türkauffille ja Türkauff ei ole ottanut tavakseen erehtyä tämän tyyppisistä paikoista. Säterillä ei mitään palaa. Ei. Lehtonen nyt Saarelalle jää tilaa. Saarela ottaa tyhjät pois ja tällä kertaa rannarilla tulinen laukaus, mutta takaränniin ja pihalle. On tulinen laukaus kyllä röyhkeästi ja rohkeasti tuosta ampuu, niin kuin muista pitääkin ampua, mutta sitten tietysti noin olisi hyvä saada maaliin kohti, koska sitten se maaliedus pelaajalla ja sillä toisella siivellä on enemmän merkitystä. Saarela, Lehtonen, edelleen sama nelikko Suomelta jäällä. Lammikko, Lehtonen ja nyt haetaan Innalalle vetopaikkaa ja tämä ottelu ratkeaa tähän. Ja ratkeaa muuten sitten kohtalaisen hävyttömällä laukauksella, joka on Jere Innalan käsialaa. Suomi ratkaisee ylivoimalla ja voittaa jatkoajalla 4-3.